Olen oltu nyt pari viikkoa Italiassa ja tuolla aika pohjoisessa ja on ollut aika kylmä. Edellinen viikko me oltiin Santa Fiorassa ja siellä oli yöllä 2 astetta, koska se oli 800 metrin korkeudessa. Niin me tultiin etelään ja nyt huomenna päästään ehkä myös merenrantaan. Ja heti kun tultiin Napoliin, niin oli kyllä aika roskaista tuolla teiden varrella. Missä se Vesuvius on? Ja, okei. Ei näe Vesuviusta, mutta näette nyt näiden likasten kairinten läpi ehkä meidän auton. Siellä. Nyt me odotamme metroa, joka vie meidät Vanvitelliin. Ja siellä meillä on koska totta kai kun me ollaan Napolissa, niin me mennään heti pizzalle. Erkki sanoi, että Big City Life ja haukotteli päälle. Siellä se on. Se on Vesuvius. Vesuvius menee tuolla. Meidän ruokapaikkakohde on löytynyt. Ciao! Buonasera. Grazie. Jääkaapin kylmää viiniä. Pizzamme saapuivat ja me tilattiin 2. Toisin nimi oli pizzettata ja toisin nimi oli lasagna. Ja tämmöstä me saatiin. Aika söpöä, että ne puolitti ne meille suoraan. Tässä on yksi tämmönen, missä on niinku vähän kaikkea. Noniin. Ehkä maisteluloukku. Kuuma. Good. No 5/5. 5/5. Oho. Sä aloitit lasagnasta. Joo, tomaattikin. Sitä pitää saada havu. Hyvä. Näin se vaan koko pizza meni. Melkein. Mulla on aina tää sama, että joko mä voin syödä koko pizzan, mutta sit mun pitää jättää reunat. Niin nytkin se yksi makkara vielä. Ja se on reuna. Mariankin reuna. Tää on meidän tämmönen ihan private pizzeria. I would like to pay. Tilinpäätös. Hei, odota. Ai grande. Saisinko kuitin? Eli meidän äskeiset 2 pizzaa ja olut ja viini maksoi 30 €. Kattausmaksu oli 2 € per naama. 5 €, siis 5 € oli lasi viiniä, vaikka pullon olisi saanut 10. Ja se oli iso lasi. Sitten 3,50 oli sun olut ja pizzat oli 9 € kappale. Näin on. Nyt mennäänkin funikulaariin. Moi. Buonasera. Me olemme täällä sivukujalla. Tää näyttää jo vähän tämmöseltä napolilaiselta yöelämältä, mutta tää ei taida olla vielä Pietribunaali. Ei me nyt mennä. Me oltiin siellä viimeksi ja se riitti. Täällä joka paikassa Diego Maradonan kuvia, koska hän on vissiin pelannut Napolissa. Ja ihanaa, kun kaikki haluaa tulla esiintymään tänne meidän YouTube-videolle. Siellä.
Ciao. Onko tänne? Mennään tonne. Siksi Eeva. Kaikki on meille ystävällisiä, koska ne haluaa vaan heittää meidät sisään niiden paikkoihin. Vähän nuha. Nyt me ollaan menossa Aperolille, Spritzille. Lähdetään kaljalta. Tosiaan euron maksaa tää spritsi. Ihan tunnelmallinen paikka. Legenda. Tää on kuulemma yksi maailman hienoimmista metroasemista. Tää näyttää vaan, että menee uimahalliin. Ei ollut se. Se ei ollut se. Mä olen tämmössä olutpaikassa ja mä luulin, että se oli mun kose, jossa piti olla padelmaa. Mutta toi väri ei todellakaan ollut se, vaan tää oli mun. Noniin. Paljon parempaa. Maistaa sekä. Maistaa jo, mä vielä kuvattiin video. Eikä ollut hyvä. Ei, mut kun joskus jotkut koset voi olla ton värisiä. Niin voi. Tää oli tosi raikas. Tästä on Eeva. Tuoksu on ihana. On muuten. On kohillaan. On sabroa varmaankin. Hyvä. Mikä ton paikan nimi oli? Hops? Happy ending. Happy ending. Happy ending. Niin, vähän kuin happy ending. Mutta... No tää oli nyt meidän happy ending. Tää oli hei. Napoli on ihana. Napoli! Yeah. Kerropas tosta aamukahvista, jonka sä sait. Mä yritin tilata semmoista jäiden kanssa sheikattua kahvia, mut sit sä sanoit, että mulla on vaan tämmöstä. Sitten mä sen joutua vaan. Sitten toi mulle tämmösen kahvijäätelön. Aivan sika hyvää. Todella vahvaa. Ja ei kauhean makeeta, vaan tämmönen niinku nimenomaan jäätelö. Kyllä. Se on sika hyvä. Mä tilasin ihan basic cappuccino. Mä oon täällä tämmöisellä torilla. Tää on aika tämmönen kumman harmaa kaupunki. Mut se ei haittaa, kun aurinko paistaa ja kahvia sai. Tänään meillä on ohjelmassa kuulemma vain syömistä, eli vain ruokapaikkoja, ei yhtään mitään tylsää turistikulttuuria, vaan meillä on tämän jälkeen tulossa brunssi, varmaan pizzan kerran. Sitten meillä on tulossa lounas, varmaan pizzan kerran. Eikö? Onko arancini lounas? Sitten vielä jälkiruoksi pizzaa. Todella lehtevä, todella rapsakka kaveri. Tästä teille
pala Napolia päiväsaikaan. Ja tänään on päättänyt, että mä ostan yhden korun. Ja että se on tämmönen chilikoru. Tässä on tämmösiä tarot-korttikoruja myös. Niin tommonen punainen chili. Mä voisit myöhemmin kertoa mikä se on, koska mä en ihan muista. Se jotenkin vähän samaa tarkoittaa. Täällä on tuon chili. Niin, mä haluan tommosen, missä on niinku charms. Noin musta tosi kauniita. Mut mä en halua ihan semmoista niinku... En 2 euron rihkamaa, mutta en myöskään mitään kultaa. En myöskään mitään niinku oikeeta kultaa. 1000 euroa. Tultiin nyt extemporea tämmöiseen kahvilaan ja tänne meidän tulla kaikki muutkin. Mä otan kävelyespresson, ota sä. Joo. Tai siis tiski-espresso. Tiski. Tiski-espresso. Ja sitten joku tommonen täki mukaan, eiks niin? Mutta onko se jauhatettu? Ehkä mä voin kysyä. Kiikka on se, että me otettiin vielä yhden aamupalan jälkeen, koska sit kun me mennään brunssille, me voidaan ottaa niinku viiniä. Ettei tarvitse enää kahvia ottaa siinä. Meidän brunssille. Ai jaa. Ja juoko espressoa, kun sit tulee tollaseksi? Ei kyllä käy. For good luck. Mm. This one, it's the same for good luck, for malediction. Okei. And this one, the heart, Joo. is enables ex voto. Mm. For example, if you want a miracle, you put this one in the church. Okei. And for the miracle, for thanks. Okei. I take it. Siinä se on. Mä en tiedä mitä toi 30 tarkoittaa. Ehkä mä oon forever 30. Voi olla. Joo. Mutta Lapilli oli tuon liikkeen nimi ja voi kuulemma tekee Instagramiin. Feikkikuja. Joulua varten oikeasti. Se toinen on ympäri vuoden. No mutta täällä on tämmöstä joulupukkikrääsää. Vanha kunnon italialainen jouluhahmo. Nyt me ollaan täällä OG-joulukadulla, missä on niinku ihan kesät ja talvet ja kevät ja kaikki. Koko ajan tää jouluskene. Nää on aika hieno. Ei taida mahtua. Mut kyllä nää on aika... En tiedä onko nää käsin tehtyjä, mutta jotenkin aivan oma skeneensä. Siinä on hyvä Lotto. Ja gynekologi. Tässä gynekologi. Ei. Kuka tuon alla? Tai siis... Ja viinikauppias tai itse asiassa juoja. Mitäs hän tekee? Hän vaan heiluttaa tötteröä tuon hanhen vieressä. Jos tässä olisi Maradona joulupallo, niin kyllä ostaisin. Mutta ei taida olla. Eri kokosta Jeesusta, enkeliä ja todella pikkusia. Jos olisi nukkekoti, niin kyllä
Oisin innoissani tästä skernestä. Nämäkin on tosi pikkusta. Rottiakin. Italian valuuttaa 40 täällä. Hei, nyt ostetaan tää Diego patsas. Diego Maradona on siis tosi suosittu täällä, koska hän pelasi Napolissa, siis jalkapalloa. Ja hän nosti tämän jalkapalloliigajoukkueen niin kuin aivan uusiin sfääreihin. Ja hän oli semmoinen todella kontroversiaali hahmo, että hän käytti huumeita ja oli vähän outoja. Niin napolilaiset pitää sitä vähän niin kuin omana pyhimyksenä, koska se oli vain ihminen. Hän ei ollut täydellinen Niin. ja hän taisteli pohjoisen herruutta vastaan, Kyllä. koska sellainen pohjoinen oli ollut aina parempi jalkapallossa, mutta hän nosti Etelä-Italian parrasvaloihin. Hän varmaan siunaa ton kaverin. Todella oli myös jollain polttarit, oli huntu päässä, niin hänetkin siunattiin. Nyt mä hukkasin Erkiin siellä. Sfogliatta on se leivos. Tässä on ihan tämmönen oma kujansa. Sitten taas joulukrääsä. Vialetti saa sisällä joulua tai asetelma. Olisiko olla italialaisempaa? Niinpä. Mut mikä se on? Se on tommonen niinku posliini-esine. Se on koristus. Se ei ole toimikaan vielä. Tykkään myös, että tuossa on pikku pääkollu myös. Mut joo, mä jokainen meistä, että me selvittiin tältä joulukadulta ostamatta mitään. Mulla alkaa olla taas nälkä. Se on 900 000, eli melkein 1 miljoona. Joo, ja Niinku- oli alueella 3 miljoonaa. Se on tosi paljon. Mutta tää on kyllä vielä hektisempi kaupunki kuin Ateena. Jotenkin tosi tälleen tiuhaa rakennettu ja paljon ärsykkeitä, paljon ihmisiä, aika paljon turisteja myöskin. Ja näissä jotenkin vähän likaisempi mesta, mutta tosi hyvä tunnelma. Ihana tunnelma. Ihana Paljon tunnelma. tapahtuu Ei ja paljon- paljon on kaikkea. Ja Ihan voi niinku varmaan... Ja ruoka on parempaa kuin Ateenassa, jos nyt lähtee tälleen vertailemaan. Tälleen marraskuussa. Jos mä tulin tänne kesällä, kun tää on neudokasta lämmintä ja paljon turismia, taas on aika kauan. Nyt tääkin. Täällä pitäisi olla joku hieno Maradonan muraali, mutta me ehkä löydettiin se nyt siellä. Tää lähemmäs mä en pysty enää zoomaan, mutta tommonen. Ja sit vähän niinku Ateenassa se Akropoli näkyy joka paikassa, mihin ikinä sä meet siellä Ateenan keskustassa, niin täällä periaatteessa näkee Vesuviuksen, mutta nyt se on tuolla talojen takana piilossa. Se näkyy 50 metrin aikaa sitten, mutta nyt se on tuolla. Mä sain englanninkielisen melun. Vaikka mä yritin sanoa, että mä tiedän mitä mä haluan. Lisää. Torille. Gianfranco, da mangiare fuori, caro? Sì, c'ho un Missä se on se ukko? Marinara. We wait for nonna pizza. 2 minutes. Nää on ihan rosti. En ihan vielä. Kerrot miltä sun kitolla. Ja sitten Ignusa. Ei, mikä se oli?
Oh, thank you so much. Ja. Oi. Anteeksi. Ja. Siis raskiksen päältä. Asiat maistuu vaan paremmalta raskiksen. Joo. Hyvä. Ei oo vielä täytettä tullut. Ei oo. Mä unboxaan tän, jos se saa vähän happea. Ai jaa, okei. Okay. No mä käyn kyllä luot itteeni. Oi, tästä on ihan. Okei, mutta kiva, että me saatiin nyt vähän niinku... Mä pelkäsin, että me otettiin niinku 2 samaa täytteistä pizzaa. Ei oo. Kaikki hyvin! Hei hei! Ihanaa. Siis tomaatti vaan maistuu tomaatilta täällä. Tomaattikastike on pizzan sydän. Vaikka valtaripizza on myös sydän, mutta kyllä se vaan on. Kyllä se on tomaatti. Se vaan. Tässä kävi nyt niin, että meillä ei ole varausta ja toi paikka on ihan täynnä, mutta me nyt yritettiin näyttää säälittävältä ja ystävällisiltä. Niin ehkä me toivotaan, että saadaan pastaa. Any luck? Yeah, yeah. Oi, thank you. Aqua frizzante. Salata di pomodoro. Suola, tomaatti, pippuri. Vastaallakin 5. Ja mulla on pastaa puttaneskaa. Sopivasti al dente. Ai niin, totta. Siinä on siis oliiveja, kaprista, tomaattikastiketta, vähän chiliä, vähän parmesaania ja jotain vihreää. Puuttuu anjovis, mutta silti aika semmonen pikkukrapulaan sopiva pasta. On Eerkin. Tää on ihan naurettavan hyvää. Tässä on kunnolla karamellisoitu sipulia. Ai siinä on sipulia. Tää on ihanaa. Tää on kyllä parempaa kuin odotin. Onko sitkeetä? Ei todellakaan. Se on semmoista jauhelihamaista kyllä jo. Ei, mutta onko pasta sitkeää? Se on al dente. Se on perfect. Hyvä. Arvosana pastalle kautta 5. 5. Helppo 5. Helppo 5. Olen samaa mieltä. Ihan 5 kautta 5. Okei, 4,8 kautta 5, koska anjovista olisi voinut olla kyllä mun mielestä. Hinta ei ollut kauhean paha. 30. Siinä oli kuitenkin alkusalaatti ja leipää ja kattausmaksu. Se oli hyvä ja nopea ja ihan silleen no ei hintava eikä halpa, mutta joo, silleen niinku hypemestan veroinen. Kyllä nyt hyvästä pastasta maksaa mielellään yli 10. Pienet välijuomat tähän. Mulla on tämmöstä oranssia viiniä. Onko tämän paikan nimi Oak? On. Oak. Ja sulla on Oranssia kalia. uusi englantilaista Hatsupale. Hatsupale. Se sanoo kyllä New England. No on kyllä. On ihan hassu. Hatsu.
seikkailut päättyy taas iltaan ja pizzaan. Nyt mennään tämmöiseen legendaariseen Sorbillo-nimiseen paikkaan. Meidän pitää mennä istumaan, mutta ilmeisesti sitten ylös. Oi, miten söpöjä pikku tommosia. Ciao. Due? Here? Vai tähän? Mennäks tähän? Me ollaan ihan väsyneitä kuljeskelusta tänään. Vielä jaksaa yhden Vielä pizzan. jaksaa. Yksi Napolin kuuluisin pizzeria, Joo. mihin joutuu jonottaa kesäisin tuntikausia. Mutta talvella no problem, suoraan sisään. Joo. Lauantai-ilta meillä. Tänne toiseen kerrokseen tulee tuolta pizzahissistä. Tuolla se näkyy. Aika kätevää. Mä en oo aiemmin nähnyt, että sä olet ihan kuin ois junavaunussa. Eikö sinne tuu joskus semmoisella hissillä? Junavaunussa. Eikö sinne tuu, tai se junakärry, jossa tulee sinne Niin, kakkoskerrokseen. siirretään, niin, aivan. Sitten ne jotenkin pistää sinne hissillä. Marisa? Beautiful, thank you so much. This is so big. Sister, pizza. Tää lautanen on täällä jossain ihan alla. Pizza, mitä... Tää on valtava. Tää on ihan kuin olisi siilinpesän sukupizza. Niinpä. Wow. Enemmän täytteet. Enemmän öljyä. Kyllä. Ensimmäinen haukkasuu. Leikkasin sen tolleen rumasti, mutta tätä on ihan mahdotonta leikata, kun tää on näin valtava. Mutta nyt palaa varmaan kitallakin, koska tää on ihan sulaa kuumaa. On vähän tämmönen tuhman makuinen gorgonzola. Hyvä. Ja tääkin oli, oliks tää joku 8? 8 on molemmat. Joku 9 euroa molemmat maksimissaan, mutta toivottavasti tämän voi ottaa myös mukaan, koska tää on ihan, tästä riittää. Mulla on varmaan maanantaillekin vielä, mutta nyt sinne vasta alkoikin muodostumaan jono, eli meillä oli hyvä ajatus meidän early dinnerille, mutta me saatiin yksi pizza ilmaisiksi, koska Mä purasin pizzaa syödessä kiveen. Ja sit mä ajattelin, että se on joku tujassa tullut juttu, mutta sitten ne tutki sitä asiaa ja se olikin siitä pizzauunin pohjasta lähtenyt pala. Ja sitten kun totta kai suomalaisena, ei kun siis epäsuomalaisittain sanoin siitä, niin sitten sain ilmaisen pizzan, eli homma kotiin. Onneksi ei hajonnut mitään. Niinpä. Se on ihan kauheata täällä. mutta sä sanoit tosi asiallisesti, me vielä mietittiin, että kyllä siitä varmaan pitää sanoa, koska se olisi voinut myös tulla jonkun toisen pizzaan, Niinpä. jos se on vaikka siinä nujassa. Mutta sanoin niille, että haluan vaan, että tiedätte, että tälleen oli, niin sitten oli, että joo. Selvittivät tosi innokkaasti. Se oli kiva. Niinpä, joo. Eli tuplapeukku vielä Tuplapeukku tai tripla. Se olisi tolle palvelulle, mutta onneksi ei käynyt. Niinpä. Ei käynyt sun hampaille kuisinkaan, niin 5/5. kuisinkaan. Eli nyt me mennään nukkumaan. Nyt tää oikeesti päättyy tää Napoli-seikkailujakso.